niin vitsi mä ärsyynyn itteeni tosi paljon. Et ensin niinku uhriudutaan ja sitten marttyyrikortti vielä niinku siitä pöytään, niin ai juman kautta. Tervetuloa kuuntelemaan Mamma Penttala-podcastia. Kaikki tekee podcasteja, joka paikka on täynnä podcasteja. Voi olla, mutta oikeasti mun podcastit on osa minua. Ne on mun ammattitaitoa, me paneudutaan aika paljon perheiden ympärille, lasten haasteisiin, tai jopa siihen, tai ei mitään jopa, vaan tietenkin siihen, että miten paljon lapsi tuo iloa perheeseen ja vanhemmille. Miten ihanaa seurata lapsen kasvua ja kehitystä, miten ärsyttävää on kuunnella ja jumpata omia aivojaan, kun lapsi tulee näsäviisasteluikään tai murrosikään, jossa hän on kuolematon ja kaikki tietävä. Ja silti kaiken tämän keskellä niin kasvaa ja kukoistaa siellä meidän omassa sydämessä se täydellinen rakkaus omaa lastaan kohtaan. Joo, vanhemmuudesta. Siitä mä voisin puhua ihan vaikka aamusta iltaa ja vielä pienen hetken yön tunneillakin. Mun podcastissa ajattelin, että haluan aina esitellä päivän mukin, koska muki on se mun juttu. Mä tykkään käyttää erilaisia mukeja ja miksi? No sen takia, että mä oon todella paljon lasten kanssa ja kun mä kohtaan lapsia, niin usein on myös vesilasi kädessä tai kahvimuki tai teemuki, niin onpa kiva, että se muki voi olla jollakin tavalla lapsen huomiotakin herättävä. Siinä voi olla jotain sellaista, mihin hän vähän havahtuu. Ei aina se sama tylsä tavallinen. Mun mielestä se menee näin. Tänään mä oon valinnut, oli hirvittävän yksinkertaista valita muki tähän podcast-jaksoon, joka on sydänmuki. Vaaleanpunaisella pohjalla muutama kultainen sydän löytyy täältä mukin sivuista ja tietenkin mukin kahva on sydämen muotoinen. Tää viestii kesää, lämpimiä värejä, ihmiset on hyvän tuulisia, ne haluaa olla toisilleen sydämellisiä. Niin mä ainakin uskon, niin mä ainakin haaveilen. Ja kyllä mä vähän siihen oikeasti luotankin. Ei pelkkä uskomusasia. Ja ainakin itse. Mä ajattelen todellakin omalla sydämellä, lämmöllä kaikille ihanaa alkavaa kesää. Tehdään tästä hyvä, tehdään tästä tavallinen, tehdään tästä maalaisjärkinen. Otetaan se oman kodin piiri haltuun ja se ympäristö, missä asutaan. Nähdään, avataan oikeasti silmät ja nähdään, mitä meillä on tässä ihan lähellä. Kuinka kiva parveke meillä on. Kuinka kiva, kun mä saan ikkunan auki koko talon läpi niin, että kesätuuli puhaltaa ja tulee pientä viileyttä lämpiminä iltoina, kun aurinko on porottanut koko päivän. Tai miten ihanaa nähdä, että kuinka lähellä kotia onkaan uimaranta, mihin voi pyöräillä, tai lenkkipolut, hiekkalaatikot lapsille, oma piha, missä grilli tirisee, tulee hyviä tuoksuja, naapurit on kateellisia, mitä ikinä se onkaan, niin oikeasti nähtäisi se, että mitä meillä on tässä ihan lähellä ja vieressä. Me niin helposti sorrutaan siihen, että me ruvetaan katsoa, mitä on muilla tai mitä muut tekee. Ja vaikkei se tuottaisi mitään suoranaista kateuden tunnetta, niin kyllähän siinä helposti tulee aivoihin semmoinen viesti, että mä rupean vertailemaan, mä rupean tavoittelemaan jotakin. Ja sitten alkaa heti semmoinen pieni kiireen tuntu siellä kropassa käynnistymään. Sä oot kesälomalla ja silti sul vähän käynnistyy joku, että mitä mä teen ensi kesänä, mitä mä teen ensi talven aikana, että mä saan ensi kesäksi tämän ja ton. Noikin tekee sitä, tätä ja tota. Koitettaisiin siitä irrottautua tänä kesänä. Tavallisuus ja maalaisjärkisyys, oma perhe, nauttiminen juuri siitä, mitä sulla on nyt ja tässä hetkessä. Se olisi aika kova. Ja se voi olla vaikka tämmöinen höntsäily erilaisten mukien ääressä. Keksikää joku oma kiva juttu. Mulla käy podissa välillä aina vieraita ja sitten välillä mä höpöttelen tälleen itekseen. Mutta tärkeintä on kuitenkin se sisältö sitä kautta, että mitä teiltä tulee. Eli edelleen otan vastaan viestejä ja ideoita
ja tahtotiloja, että mitä te haluaisitte kuulla. Kenties minkä vieraan mä voisin yritä kammeta tänne mun studiolle ja lähteä hänen kanssaan sitten viemään yhtä jaksoa eteenpäin. Osa podeista on myös sponsoroituja, eli ihan antaa tulla vaan. Siitäkin asiasta voi ottaa yhteyttä, jos haluat tai tiedät, että joku haluaa tehdä sponsoroidun podijakson mun kanssa, niin se on ihan mahdollista ja erittäin tervetullutta. Hyvin usein vieraat nimenomaan liittyy näihin sponsorijaksoihin. Silloin me saadaan todellista asiantuntijuutta siitä tietystä aihepiiristä ja se asiantuntijuus on tarkoitettu just teille, kaikille kuuntelijoille, että mä pystyisin tarjoamaan teille mahdollisimman hyvää tietoa tietystä aiheesta, jolloin teillä säilyisi semmoinen ymmärrys jotakin yksittäistä asiaa kohtaa. Se on musta mielenkiintoista ja ennen kaikkea musta on ihanaa, jos me löydän kanavia, mitä kautta me voidaan vahvistaa vanhemmuuteen tarvittavaa tietoa erilaisten asiantuntijoiden kautta. Se olisi ihan superhienoa. Mutta joka tapauksessa niitä vinkkejä ja ideoita, niin niitä saa lähettää. Olen niille erittäin avoin ja otan lämpimin mielin vastaan. Kultaisin sydämin, niin kuin ehkä tämän päivän mukikin sen kertoo. Mutta sen enempää oikeastaan läpättämättä tässä kohtaa enää näitä yleisiä asioita, niin mä ajattelin, että kyllä me nyt vähän pyörähdetään tuohon kesän kulmille ja tämän päivän teema tulee vain ja ainoastaan minulta itseltäni ja se teemahan on tadaa, miten paskot kesäloman lasten kanssa. Se ei varmaan olisi kauhean vaikeaa. Itsekkyys, minä, moodi päälle, niin kaikki rupeaa olemaan aika valmista. Eli käännetään sitä vähän toisinpäin. Miten varaudun siihen, että kesässä olisi mukaviakin päiviä sen tavallisuuden keskellä? Ja tavallisuuteenhan liittyy myös usein semmoista vänkäämistä ja ajoittain vastaanlaittamista ja ei niin hyvää mieltä. Mutta miten mä oikeasti rakentaisin kesälomaa meidän perheelle sillä tavalla, että siinä olisi myös paljon mukavia hetkiä ja hyvin onnistuneita ajanviettoja koko perheen kesken. Ennakointi ja ennakointi. Suunnittelu. Ehkä nämä on sellaisia asioita, mihin niin kuin itse paneutuisin ja pyytäisin teitä vanhempina paneutumaan tosi tarkasti. Te tiedätte etukäteen, on jo hyvin ennakoitua, koska teillä on kesäloma. Puhukaa siitä lasten kanssa, kaikenikäisten lasten kanssa, koska kyllä kaikille lapsille menee oikeasti ikää katsomatta viesti perille, että jossain vaiheessa ollaan kesälomalla ja mitä kesäloma teidän perheessä tarkoittaa. Se tarkoittaa yhdessäoloa. Se tarkoittaa arjen rutiineja, se tarkoittaa ehkä jotain pientä ekstraa, mutta vain ja ainoastaan sillä, että niitä asioita ennakoi, vähän suunnittelee, vähän kuuntelee toisia, tekee ehkä työnjakoa, niin ne on semmoisia asioita, millä ihan oikeasti sitten onnistutaan parhaiten siinä lomassa. Jos sinne haetaan vaan pilvilinnoja ja vielä puhumatta keskenään, niin kyllä sieltä pilvereunalta tullaan alas aika tosi nopeasti. Onhan teilläkin vanhempana ehdottomasti tahtotiloja ja toiveita, että mitä te haluatte tehdä kesälomalla. Kenties jotain sellaista, joka on tarkoitettu vain ja ainoastaan teille, ilman että siihen liittyy edes ne lapset. Mutta jos ei niistä asioista puhu mitään, niin löytyykö se rako tehdä sitten jotakin itselleen ja ikään kuin ottaa sitä omaa aikaa myös loman aikana? Ainakin riski lisääntyy, että sitä aikaa ei löydy, jos ei siitä ole puhuttu etukäteen ja suunniteltu sitä. Ja mitä sitten se tarkoittaa? Ihan hirveät pettymystä. Työpaikalle takaisin loman jälkeen, niin ei voikaan naureskella, että olipa hyvä loma, mä oon unohtanut mun työkoneen salasanan. Vaan tulee lomalta ja takaisin ja sanoo, että no ei tehty mitään. Kaikki meni jotenkin ihan päin hemmettiin. Ei näin. Te olette ansainnut teidän kesäloman tekemällä töitä koko talven. Ja nyt kun on sen aika, niin ottakaa se loma-aika ikään kuin ruusu tähän kämmenelle ja lähtekää miettimään, että miten te sitä hoivaatte, jotta se kaikki terälehdet pysyy pystyssä sen koko loman ajan. Jos perheessä on 2 aikuista, niin lähtisin suunnittelemaan sitä lomaa siitä näkökulmasta, että puhutaan ensin keskenään. Mietitään vähän sitä, että mitä niin kuin ajatuksia on kummallakin
semmoisia ajatuksia, joita on niin kuin heitelty ja puheltu siinä jo jonkun aikaa. Että mikä niistä on niin kuin realistinen, mikä niistä on semmoinen the-unelma, jonka ihan oikeasti sit haluaa niin kuin toteuttaa. Ja käy ilman lapsia sen keskustelun. Siihen keskusteluun voi monta kertaa kuitenkin liittyä myös pikkusen kädenvääntöä, nahistelua, loukkaantumista, ärsyyntymistä. Mä olin aina sellainen, että kun meidän lapset oli pieniä, niin kun miehen kanssa keskusteltiin näistä kesäloma-asioista, ja hänelle oli kauhean itsestään selvää ja helppoa jotenkin se lomavietto, koska hän on iät ja ajat harrastanut ihan aktiivisesti frisbeegolfia. No kesäaikahan on juurikin tämän lajin parissa mitä mielenkiintoisinta ja helpointa. Niin sitten hän on vielä sanonut, että kun mä käyn muutamat pelit pelaamassa ja muuta, ja sitten lapset haluaa varmaan nämä perinteiset lintsireissut ja näin, niin sehän oli kauhean helppo aina se sanoa. Sitten mä kuuntelin sen, ja sitten mä niin ärsytti jo valmiiksi, koska sitten itse on ollut aina semmoinen kauhean kupliva ja lennokas ja yrittänyt niin kuin aina ylittää edes jonkun rajan, että tehdään jotain tosi erilaista tai jotain, mitä me ollaan monta hetkeä puhuttu ja mietitty. Mutta sitten mä en saanut sanottua sitä. Toiselta tuli tosi helposti niitä ideoita, ja sitten mä en saanut jotenkin sanottua sitä. Ja sitten, no, mitä mä sain tehtyä, niin mä sain mökötettyä. Sitten alkoi se semmoinen, no mulla on ihan sama, kaikki käy, ei mulla ole mitään väliä. Pääasia, että sitten on lapsien kanssa jotain. Sitten mä vielä vedin sen marttyyrikortin tosi usein. Mä muistan tämän. Me ei ole varmaan hirveästi niin kuin puhuttu edes tästä niin kuin koskaan, että oliko se ärsyttävää niin kuin mun miehen puolelta. Mutta kun mä oon itse sitä miettinyt, niin vitsi mä ärsyynyn itteeni tosi paljon. Et ensin niin kuin uhriudutaan ja sitten marttyyrikortti vielä niin kuin siitä pöytään, niin ai juman kautta. On voinut olla pikkusen ärsyttävää toiselle osapuolelle. Tai sitten se on osannut sen ignorata, joka on tietysti paljon parempi vaihtoehto. Mutta mulla meni vähän niin kuin semmoisen, että sitten mä rupesin odottamaan, että hän vähän toisessa kohtaa, kenties illalla uudelleen ottaa asian puheeksi ja rupeaa vähän maanittelemaan mua. Ja sitten mä vähän koen, että no niin, nyt mua nähdään ja nyt mua halutaan kuulla. Ja sitten vasta niin kuin pääsen kertomaan omista ideoistani. Ja muuten aika usein vielä kävi niin, että sitten kun mä niinku sieltä kuopasta nousin maanittelun kautta, niin sitten siinä kävi vielä silleen, että sitten mä vielä vähän jatkoin, että ei se kuitenkaan ehkä onnistu ja ei se nyt ole kuitenkaan ehkä niin tärkeää. Että joskus oli jopa niin syvällä jotenkin vaikea saada niinku omaa asiaa tuotua esille. Ja mä oon 100% varma, että sitä ei aiheuttanut mun mies tai mun perhe muutenkaan kokonaisuudessa, vaan että se oli ihan semmoista mun jotain omaa niin kuin tunnevaikeutta. Ehkä semmoista, että mä en ottanut sitä riskiä, että jos sanotaankin ei, ja sit mä petyn, kun se on mulle niin tärkeä asia. Siis niin kakara touhuu kuin ikinä. Ja mä oon ollut äiti, aikuinen, vanhempi. Ja sit mä käyttäydyn ihan oikeasti todella lapsellisesti. Siellä on elementtejä, miten käyttäytyy 6-vuotias, siellä on elementtejä, miten käyttäytyy 12-vuotias, siellä on elementtejä, miten käyttäytyy 16-vuotias. Ja kaikki nämä ikäluokat, niin ne käyttäytyy tuolla tavalla silloin, kun ne käyttäytyy todella taitopuutteellisesti. Niin mä teen sitä aikuisena ihmisenä. Mutta niin välillä aina kävi. Ja sitten varmaan oma lottovoitto siinä, että se mun puoliso ei, niinku, se ei siitä millään tavalla niinku mindannut, vaan se jaksoi jotenkin niinku sitten kannatella niiden tilanteiden yli. En mä pysty sanoa, oliko niitä nyt mitenkään sille jatkuvasti tai montaa, mutta on niitä sen verran monta ollut, että se on niinku piirtynyt mun mieleeni semmoisena omana ärsyttävänä tapana toimia. Älkää siis toimiko tällä tavalla. Tai olkaa varmoja, että siellä toisella puolella niin on sitten kestävyyttä ihan todella vahvasti. Se oli semmoinen, se oli tosi ärsyttävää omasta mielestä. Hyvä lähtökohta lähteä suunnittelemaan kesää. No, niitä kesiä on tullut suunniteltua muutamakin. Meidän lapset on kaikki jo oikeasti aikuisia ja niitä on ollut 3 siinä suhaamassa ja tuhaamassa edestakaisin. Niin kyllä siinä on kesälomaan tarvittu suunnitelmia monena kesänä.
Ja kun lähdette sitä suunnitelmaa tosiaan tekemään, niin puhukaa keskenänne. Käykää ne nahistelut ja pettymyksen tunteet jotenkin keskenään läpi, että siitä ei tule yhtään mitään sitten, jos siihen tulee vielä lapset niiden omien toiveiden ja pettymyksiensä kanssa. Niin kuin tuossa sanoin, niin se oma tunnetila on kuitenkin aika vahva, tai voi olla aika vahva siinä keskustelun ytimessä, kun ollaan, niin siihen kun sekoitetaan sitten lapsen tunteet, jotka on monta kertaa vielä tuplasti vahvempia, ja me aikuisena jollain tavalla edes pystytään säätelemään niitä meidän omia tunteita, mutta kun se lapsi ei välttämättä edes pysty siihen omaan tunnesäätelyyn, niin sehän pamahtaa sieltä niinku aivan niinku räjähtämällä se keskustelu käyntiin ja siitä ei saa enää kukaan kiinni, jos vanhempien oma tunnetila ei ole semmoinen suht seesteinen, tai ainakaan, että jos vanhemmat ei tiedä, mitä toinen haluaa tuoda esille ja tulla kuulluksi siinä keskustelussa. Ja sitten ne lapset siihen mukaan, kun on aikuisena en siihen vähän itse mietitty, että mitä viivoja ja speksejä vedellään tähän meidän seuraavaan 2 viikkoon tai 4 viikkoon, mikä se lomapituus sitten kenelläkin on siinä kohtaa. Ja lapsiltahan tulee toiveita, ja ne kannattaa antaa jotenkin, siis musta on jotenkin silleen lapsille helpottavaa, että mä tykkään itse ainakin niin kuin sanoa, että hei, että nyt on teidän aika esittää niitä kesälomatoiveita, ja ne saa olla ihan mitä vaan. Ihan mitä vaan, että heilauttakaa taikasauvaa ja kertokaa ihan mitä vaan. No miksi mä haluan tälleen tehdä? Niin mä haluan tehdä tämän sen takia, että mä saan tietoa lapsesta, että missä sen realiteetti kulkee suhteessa, vaikka nyt sitten siihen perheen mahdollisuuteen tehdä niitä suunnitelmia. Ja se on hirvittävän tärkeää. On äärimmäisen tärkeää niin kuin ymmärtää vanhempana siitä, että millaisessa realiteetissa oma lapsi kulkee. Jos se on valtavan kaukana siitä perheen realiteetista, niin sitähän lasta pitää rupea siihen suuntaan kasvattamaan ja ohjaamaan. Ei todellakaan ole ok antaa lapsen niin kuin olla siellä pilvilinnoissa. Ja sitten sieltä vaan paukuttaa teitä vanhempia, että meidän perheessä ei ikinä ole sitä ja me ei saada ikinä tätä ja kaikki muut tekee tota. Ette te voi antaa niiden ruoskia itseänne sieltä pilvilinnasta. Teidän perheen speksit on tässä ja realiteetti on tämä ja sitä kohti pitää lasta tuoda. Mutta se, että lapsi saa unelmoida, niin on musta ihan äärettömän tärkeää. Itse ainakin kuulen niitä semmoisia unelmajuttuja, että no mä haluan, että me mennään 700 kertaa Linnanmäelle tai mä haluan, että meidän perhe menee Kiinan muurille, että lähdetään ylihuomenna. Ja ne voi olla tällaisia. Ja siinä kohtaa vanhempana, niin tajutkaa se, että ei tarvitse tuntea yhtään huonoa omaa tuntoa, kun te olette, että emme pysty tämmöisiä mitenkään hänelle antamaan. No ei pidäkään, ei tietenkään. Mutta se lapsi on saanut tuottaa sitä omaa mielikuvitustaan ja tulla kuulluksi sen kanssa. Ja sitten hän lapsi kaapataan kainalolla, että voihan Kiinan muuri. Ja lyödään vähän huumoriksi. Ja huumori on aivan paras lääke pettymykseen ja pettymyksen sietämiseen. Otetaan lapsi siihen lähelle ja ehkä silitetään selästä tai naurahdetaan vähän iästä riippuen ja tuodaan kauniisti alas sieltä, että no voihan Kiinan muuri, että mieletön idea. Että pitääkin oikein katsoa netistä kuvia Kiinan muurilta, että minkä näköistä siellä onkaan. Että voisiko joskus vaikka suunnitella tollaista, että ei huono juttu, mutta se vie kyllä yhden 5 vuotta nyt ainakin tai 3 vuotta, että voidaan tämmöistä projektia lähteä suunnittelemaan. Mutta hyvä idea. Ja silloin sä oot ollut kohtelias lapselle. Sä oot antanut hänelle tilan sille, että hän voi kertoa niitä omia asioitaan, mutta sitten sä tuot nätisti sen sieltä alas siihen realiteettiin, että nyt me puhutaan tästä kesälomasta, joka alkaa viikon päästä. Että meidän pitäisi keksiä semmoisia vähän mukavia pienempiä juttuja, mitä me voidaan tässä hetkessä toteuttaa. Ja se on hyvää kasvatusta ja hoitamista. Siihen liittyy selkeästi viestiä, että sun sana on meille vanhemmille arvokas, kiva kun puhut näistä asioista. On kyse perheen yhteisestä ajasta, me otetaan sut mukaan tähän keskusteluun ilman muuta. Ja sitten sinne tulee niitä hetkiä, missä pitää osata säädellä tunteita, eli siellä on tunnekasvatusta. Ja sitten siellä on näitä hetkiä, että mihin tulee pettymyksiä, ja se on se tärkeä tehtävä vanhemmuudessa, että luodaan niitä tilanteita, missä lapsi kokee pettymyksen tunteita, ja sitten ollaan ympärillä
kun hän niitä siinä käsittelee omalla tavallaan. Mutta ei kuitenkaan anneta periksi niistä asioista. Nämä on ihan perusasioita, eikö vaan? Ihan täysin niin kuin arjen normaalia toimintaa. Ja tällä tavalla sitten lähdette käymään läpi sitä teidän kesälomaanne. Mutta muistuttaa myös siitä lapsia, että loma sanana ei tarkoita sitä, että koko kroppa on lomalla. Kädet on lomalla, jalat on lomalla, aivot on lomalla. Ne myös tarvii sitä liikettä ja tekemistä, jotta se arki säilyy hyvänä. Ihminen ei tyydyty pelkällä makaamisella tai pelkällä silotellulla tiellä. Hän tarvii sinne erilaisia juttuja ja signaaleja siihen päiväänsä, ja lapset varsinkin. Niillä pitää olla se tavallinen normaali arkirytmi siellä lomankin keskellä. Eli pitäkää huoli siitä, että tulee selväksi lapsille, mutta myös sinne teidän omiin vanhempien aivoihin tulee selväksi se, että on kyse siitä, että lomallakin pitää kiinni jollain tavalla arkirytmistä. Siellä herätään, syödään aamupalat, on ehkä jotain pikkukotitöitä, lähdetään käymään jossakin, on myöhäinen lounas tai sitten on pikkulounas ja myöhemmin päivällinen. Pienemmillä lapsilla on se pieni rauhoittumishetki ja sitten taas on se iltanukkumaan menoasiat. Ja siihen päivän ympärille niin kuin kerääntyy ne kaikki muutkin jutut. Se ei voi olla pelkästään sitä, että lapsi voi niin kuin ottaa haltuun koko kodin ja lelut on aivan ympäri kämppää. Niillä on olemassa paikkansa niin kuin niillä on ollut ennenkin, missä leikitään. Loma ei mahdollista sen kummallisempaa. Ehkä jotenkin ekstrana. Hei, nyt sä voit tehdä leikin tonne takkahuoneelle, tai nyt sä voit tulla tekemään leikin tähän olohuoneen kulmaan ja jättää tämän tähän ja jatkaa huomenna. Kun meidän ei tarvitse lähteä päiväkotiin, niin sä voit tehdä tällaisen, kun me ollaan lomalla. Sä voit maalata näitä erilaisia tilanteita. Mutta sitten taas, kun on pari päivää ollut näin, niin sitten palataan siihen normaaliin. Et kun me annetaan jotain ekstraa lapselle, niin otetaan se aina välillä myös pois, jotta se ekstra säilyy taas seuraavaa kertaa varten. Teillä pitää olla aika paljon pelikortteja, kuulkaa, siellä takataskussa, mitä te voitte ottaa sadepäivän iloksi tai siihen sitten, kun ollaan oltu oikeasti niin kuin naamat vastakkain viikko himassa, niin rupeaa vähän jo toisen naama ärsyttämään. Niin sitten on kiva ottaa semmoisia pikku ekstra juttuja, mitkä ei maksa mitään, mitkä on helppo toteuttaa siinä omassa kodissa, mutta ne tuo valtavasti iloa lapselle. Siinä vaiheessa, kun te saatte sen lapsen iloiseksi ja asettumaan tekee omia asioita, niin sittenhän se vasta lomalle tuntuu teistäkin. Teidän ei tarvitse koko ajan olla ohjelmatoimistona. Teidän ei tarvitse koko ajan olla vastailemassa hänen kysymyksiin ja vaatimuksiin, vaan te voitte katsoa sitä, että nyt se leikkii tuossa niin kuin ihan mielettömän tyytyväisenä ja onnellisena, ja mä voin istahtaa tähän sohvan reunalle lehden kanssa, tai mennä tekemään rauhassa ruokaa keittiöön. Ihan mitä ikinä se onkaan. Mutta kaikki lähtee siitä, että kun te olette pystyneet asettamaan teidän lapsen oman tekemisen äärelle, niin se antaa teille tilaa. Se antaa teille semmoista tilaa, joka tuo sitä rentoutta ja loman tunnetta. Ja se on ihan hirveän tärkeä, ja teillä on siihen se täysoikeus myöskin. Mutta ei lapsen ehdoilla, vaan lapsen kautta. Näin mä sanoisin. Joo, ja se suunnittelun merkitys ei jää siihen. Oikeastaan voisi pitää jonkun välipalaverinkin jossain vaiheessa, että hei, miltä se on loma tuntunut? Muistatte, kun käytiin läpi ennen lomaa, että mitä touhutaan ja tehdään? Niin sitten voisi vähän tsekata muksulta, että onko ne ollut tyytyväisiä siihen. Että se ei ole vaan semmoinen yksinkertainen perhepalaveri, vaan että sitten voisi tehdä semmoisen pienen checkin jossain kohtaa, että hei, miten teistä on tuntunut, että on mennyt, että ollaanko me pysytty suunnitelmassa, onko meillä tarvetta muuttaa jotakin suunnitelmia, koska useinhan lapsiperheissä tulee niitä muutoksia. Ja sitten kun on suunniteltu jotain, niin se muutos tarkoittaa sitä, että se suunnitelma vähän myöskin muuttuu. Ja se on normaalia, ja niinhän ihmisen elämässä käy. Ja siihenkin lasta pitää valmistaa. Niin sitten on myös hyvä ottaa lapsi mukaan siihen mahdolliseen muutokseen. Että hei, me oltiin sovittu muuten tämmöinen juttu, mutta nyt tässä kohtaa mulle tulikin tämmöinen tai tämmöinen, että me ei pystytä tekemään tätä nyt. Mutta se varmaan järjestyy myöhemmin. Ja ihan silleen niin kuin hyvinkin reippaasti ja rohkeasti tuoda näitä asioita esiin. Lapsi oppii sitä kautta, että joo, että ei muutokset ole mitään mahdottomia ja nopeat siirtymät esimerkiksi, niin niihin monta kertaa tarvitsee lasta hirveästi harjaannuttaa, niin tällaisella tavalla ne oppii siihen, kun te itse pysytte rauhallisena ja avaatte ne keskustelut lapsille.
No mä aloitin tän, että tämän podjakson nimi on että miten paskot kesäloman, niin ehkä siihen semmoinen pieni palaaminen olisi kuitenkin mun mielestä paikallaan, koska mulla oikeastaan tulee ensimmäisenä mieleen juuri se, että on aika helppo vetästä jotenkin se arki siinä perheen keskellä löysäksi. Ja sitten siinä vaiheessa, kun se loma rupeaa loppumaan, niin sitten tajuu, että ei juman kautta. Että mitä me ollaan tehty ja miten mä tämän homman hoidan täältä takaisin niille raiteille, mitä arki vaatii. Eli jos niin kuin oikeasti muksut voi tehdä vähän mitä ne tahtoo, te huomaatte ja näette, että lapsi vaikka tarvitsisi semmoisen päivälevon, mutta kun se menee sinne vaan tappelemalla ja se ei kuitenkaan nuku siellä, niin mä en jaksa käydä sitä tappelua. Et siinähän niin kuin leikkii ja touhuu ja tekee. Ja viikon päästä, 1,5-2 viikon päästä se pieni lapsi rupeaa olemaan jo niin väsynyt, kun se arkirytmi on muuttunut, että se ei tee mitään muuta kuin on tyytymätön. Mikään ruoka ei maistu. Lelut menee pitkin nurkkia. Pihalla ulkolelut on pitkin pihoja, niille ei leikitä enää, niitä vaan niin kuin heitellään ja on niin kuin semmoista kauheata tyytymättömyyttä lapsella. Ja se johtuu ihan siitä, että se arkirytmi on oikeasti niin kuin kosahtanut aika pahasti pois paikaltaan. Te olette luullut, että sillä, että te annatte tilaa lapselle tällaisissa asioissa, niin te saatte itsellenne tilaa, mutta siihen käy päinvastoin. Te olette kodissa, missä ei ole hyvä tunnelma. Te olette kodissa, jossa ei ole siistiä, vaikka te haluaisitte, että just lomalla, kun mä vietän täällä aikaa, niin täällä olisi tosi nättiä. Ja kaikki menee pieleen, myös teiltä itseltänne. Ja se tapahtuu tosi nopeasti. Se on ihan oikeasti pienen lapsen kanssa, niin se ei ole kuin viikko pari, niin ollaan niin kuin ihan niin kuin aika montussa siellä. Ei pienen lapsen tarvitse välttämättä nukkua päiväunia, älkää markkeeratko niitä päiväunilla, vaan että nyt me otetaan lepohetki. Sä menet omaan huoneeseen ja sä käyt siihen omalle sängylle köllöttämään. Voit valita yhden kirjan tai yhden pehmolelun. Mä laitan sulle tämmöisen munakellon soimaan ja sitten kun se soi, niin sä saat nousta sieltä ylös. Todennäköisesti, kun ei lähdetä puhumaan päiväunista ja nukkumisesta, niin se pieni lepohetki saakin aikaiseksi sen, että aika monet lapset kuitenkin nukahtaa. Mutta ennen kaikkea se keho vähän lepää, vaikka ei nukkuiskaan. Käykää tsekkaamassa, jos onkin nukahtanut, niin laittakaa munakello pois päältä, mitä turhaa se kello sitä sieltä herättää. Jos pieni lapsi, tämmöinen alle kouluikäinen lapsi nukkuu päivällä, niin kyllä hänellä on siihen tarpeensa. Aivan varmasti. Ja se takaa sen loppupäivän ja sen iltaajan sitten mukavaksi ja laadukkaaksi. Ehkä sitten illasta voi pikkusen venyttää, kun aamulla ei tarvitse herätä 6 jälkeen 7 aikaa työelämän niin kuin piireihin ja päivähoidon piireihin, niin voi mahdollisesti sitä vähän pidentää. En pidentäisi mitenkään älyttömän paljon. Se lapsen sisäinen kello on joka tapauksessa, se rakentuu hänen omaa tahtiinsa, eikä välttämättä niin, että vaan annetaan sille tilaa. Että kyllä sitten tonnikäiset lapset, niin siellä 9 ollaan jo hammaspyykin kautta oikeastikin nukkumassa. No miten isojen kanssa? Isojen kanssa se oi, hei nyt on kova. Isojen kanssa on niin kuin maailman helpointa oikeasti niin kuin paskoa se kesäloma sillä, että otetaan kaikki kännykkäajat vaikka pois. Nyt kun sä oot lomalla, niin ei ole niin väliä, kuinka paljon sä oot sillä kännykällä. Se on 3 päivää. Mä sanon, että se on 3 päivää, kun nuorisolla sitten siinä vaiheessa ne rajaukset on tehnyt tehtävänsä ja sinne aivoihin on piirtynyt, että ainahan mä oon saanut olla niin paljon kuin mä haluan. Ja sitten kun tämmöinen ajatus lähtee kulkemaan siellä nuoren aivoissa, niin te varmaan sitten soitatte mulle kotikäyntejä tai coach-aikoja, etätapaamisia, että miten me tehdään, kun ei me saada tätä kännykkää pois meidän jantterilta, vaikka koulu alkaa. Eli siinä on myös hyvä pitää ne rajat. Totta kai vielä helpompaa on antaa nuorelle sitten lupaa välillä, että hei, että nyt kun on loma, niin ei ole nyt niin väliä, että totta kai sä voit olla kännykällä. Mutta mä liittäisin siihen sitten vähän jotain velvollisuuksia. Että jos sä saat oikeuksia itsellesi, niin sulla on myös vähän velvollisuuksia. Niillä nuorilla on aikaa, niillä on nyt sitä hereilläoloaikaa huomattavasti paljon enemmän siellä kotona, kun ei ole sitä koulua. Ja ne pystyy tekemään sellaisia kotitöitä, jotka auttaa myös teitä. Ja antaa teille mahdollisesti enemmän aikaa semmoiseen omaan hetkeen siellä kotona.
Kesät on sitä varten. Yläkoululaiset todellakin, hei, come on, jos ei ne vielä teidän perheissä niin ole pessy pyykkiä, niin tämä kesä on se, että te opetatte peseen ne pyykkiä. Ja sen lisäksi jokaisen yläkoululaisen tulisi ymmärtää ja osata pestä vessanpönttö ja lavuaari. Kyllä, niin hullua kuin se onkin, niin ihan oikeasti. Tämä on tullut meidän perheeseen tarinana jo aikoinaan, kun mun mies lähti opiskelemaan toiselle paikkakunnalle. Ja sitten yhtäkkiä siellä, aika nopeasti huomasi, että mitäs meillä on kotona aina ollut lavuaari ja vestat niin puhtaita. Niin, mutta kun siellä on ollut se äiti, se fammu on siellä joka on hoitanut ja huolehtinut herra Penttalan hygieniatarpeista näin hyvin, että ei ole tarvinnut kundin niin kuin koskaan miettiä sitä, että miksi vessanpöntöt pysyy puhtaina. Mutta sitten kun lähti sinne opiskelukämppään, niin huomasi, että ei ne pysykään, ei se vessa itse itseään pese. Ja hän sitten aina sanoi, että tämä on muuten sellainen juttu, että tämä pitää opettaa jo yläkoulussa niin kuin nuorisolle, että toi harja on tuolla tiettyä varten tuolla vessan nurkassa. Ja myöskin niin hammastahna ei siitä lavuaarista ihan helpolla itsekseen irtoa. Tässä on teille äärimmäisen hyvä teema, että teidän nuoriso oppii katsomaan tämmöisiä asioita. Sillähän he sitten myös siellä kodin ulkopuolella osaavat toimia äärimmäisen hyvin tämmöisten hygienia-asioiden ympärillä. Ja ei paljastu ihan mölleiksi, eikö vaan? Mutta jotakin kotihommia, semmoisia kotihommia, mitkä hyödyttää teitä, niin näille nuorisoikäisille kannattaa antaa. Kesän aikana aivan varmasti teidän tulee annettua niille vähän jätskirahaa enemmän kuin normaalisti tai jotakin kahvilaan menorahaa, mitä ikinä se onkaan ja enemmän sitä aikaa kännyköillä olemiseen, niin ottakaa vähän itsellennekin siitä. Suunnittelette jonkunnäköisen kotityölistan, mistä he voi vaikka itse valita, että mitä mä teen tällä viikolla, mitä mä teen nyt 3 kertaa tämän viikon aikana. Ja semmoisia juttuja, mitkä auttaa teitä ja myös mahdollistaa teille sitä vapaa-ajanantoa. Ihan helppo sanoa 8-9-luokkalaiselle, kun ne pyytää, että hei, että lähdetään, voit sä heittää mut Serenaan tai mikä se nyt sitten ikinä onkaan johonkin päivää viettämään huomenna. Niin joo, mutta mulla ei ole aikaa, jos mulla on kaikki nämä kotityöt, että tänään tarvii sitten vähän jeesiä. Ja sitten kun siellä voi tälleen yhdessä touhua ja tehdä, niin se on oikeastaan aika paljon mukavampaa sille nuorellekin. Mun mielestä on kiva siivota silleen, että muutkin siivoo himassa samaan aikaan. Niin voisi kuvitella, että nuorella on ihan sama juttu. Ja se oman huoneen siistinä pitäminen. Ihan ehdoton asia. Että jos se niin kuin, semmoinen aivorytmien säilyminen nuorilla, jotka mielellään on siellä omissa pesissään ja maailman parasta on oma huone ja et tuu tänne, jos et ole koputtanut 7 kertaa ja kääntynyt ympäri 14 kertaa ja mitä kaikkea niissä ovikylteissä ikinä on pystynytkään lukemaan, niin pois semmoiset ovikyltit ja totta kai oma huone saa olla se oma tila, johon ei noin vaan tungeta, mutta teidän tehtävä vanhempina on katsoa, että siellä on päivisin verhot ylhäällä, sänky pedattuna. Sängyn päällä loikoileminen ihan ok, mutta päivävaatteissa siellä lakanoiden välissä oleminen puhelimen kanssa, se ei ole ok. Ja kun se tapahtuu 3. kerran, mä käytän aina tätä 3, kun te huomaatte, että se tapahtuu 3. kerran teidän loman aikana, niin siinä vaiheessa te voitte niinku nostaa sille hälärit pystyyn ja hälytystaso täysille, että no niin, nyt on paskottu kesälomaa. Eli välittömästi pois sieltä. Sen houkutus on aivan liian suuri siihen passivoivaan tekemiseen. Nuorella on semmoinen tunne, että mä oon lomalla, niin mä en jaksa, nyt on mun aika levätä. Joo, totta kai sä voit levätä, mutta se pitää tapahtua tietyn lainalaisuuksien mukaan. Ei kukaan elä, ei yksikään koditonkaan haluaisi elää niissä samoissa vaatteissa makuupussissa. Kyllä me halutaan ihan oikeasti siellä jossain aivosopukoissa, me halutaan, että ollaan vähän niin kuin pitää olla. Niin teidän tehtävä vanhempina huolehtii siitä ja käydä ne taistelut. Sitten kun on selkeästi kerran käyty, niin eiköhän se ole sitten siinä. Mutta älkää antako sitä köyttä liikaa, koska jakson nimestä riippumatta, niin me emme pasko näitä kesälomia. Vielä 3. mä haluaisin nostaa Framille just sut äitinä tai isänä. Se loma on todellakin myös sulle. Ja sen loman pitää olla semmoinen, että siitä tulee sulle hyvä mieli, niin kuin mä tosi jo aikaisemmin sanoin. Ja tämä on yksi iso osa sitä suunnittelua. Että sulla täytyy myös olla sille rohkeutta ja uskallusta miettiä, että mitä sä haluaisit tehdä kesällä, että mikä olisi se sun juttu,
mistä sä niin kuin tykkäisit. Useimmiten siihen tarvii ehkä vähän verkostoa. Että onko se joku festarijuttu, joku bändi tulee johonkin, kenellä se on mitäkin, kenellä se voi olla vaikka viikko mökillä ilman lapsia, pelkästään puolison kanssa. Mitä ikinä se onkaan, niin suunnitelkaa se, puhukaa se ääneen, sanokaa se itsellenne, jotta te voitte mennä sitä kohti. Ja ei susta tule huonoa vanhempaa sen takia, että sä mietit myös itsellesi jotain omaa tekemistä. Sä annat aika paljon itsestäsi kuitenkin siihen perheeseen ja lapsille sen loman aikana, niin sit sun on se pieni happi myös ihan vaan itsellesi. Ei tietenkään koko lomaa. Sä oot vanhempi. Sun tehtävä kuuluukin olla sun lasten kanssa. Musta se on ihan selviö. Ei siinä ole mitään epäselvää. Ja niiden lasten kuuluu rasittaa sua, mutta kuitenkin ne tuo sulle myös tosi paljon hyvää mieltä. Se on vanhemmuutta. Ja se kuuluu siihen kohtaan, kun talossa on mukuloita. Mutta voi sieltä pieniä happihyppelyitä ottaa. Ilman, että pitää kokea siitä jotenkin huonoa omaa tuntoa. Musta on ihana nähdä musta on ihan mielettömän ihana nähdä vanhempia tänä päivänä erilaisissa tilaisuuksissa ja paikoissa ja huomata, että oi, ne on jättänyt mukulat kotiin ja lähtenyt kaksisteen. Ja niin se pitää ollakin. Totta kai sitä tapahtuu myöskin ja täytyy tapahtua. Ja mun mielestä myöskin riittävän usein, koska jos käy niin, että se on sitten kerran vuodessa, että sitten niin kuin lähdetään, että ei mitään kuulkaa, että viikkareille ja 2 yön laivamatka Tukholmaan ja takaisin, niin jos se tapahtuu tosi harvoin ja siihen on oikeasti ladattu ihan hirveästi, niin eikö se ole aika tuttu, että siinä voi helposti käydä sitten silleen, että se menee ihan plörinäksi koko juttu. Riidellään, ensimmäinen ilta menee ihan pelkällä riitelyllä, pienessä pikkupäissään, taikka ihan sitten vaan selvinpäinkin siellä, mikä toi on, hytissä. Se, että kiva, että tässä tämä meidän kauan odotettu viikonloppu nyt sitten meni. Ja seuraavana päivänä sitten puolihäpeissä yritetään vähän toiselle niin kuin olla mukavia. Ja lähdetkö sä käymään tuolla kannella ja käynnistellään uudelleen sitä yhdessäoloaikaa. Ja taas menee paljon tunteja hukkaa. Ja sitten siellä alitajunnassa rupeaa viesti kulkemaan, että ei vitsi, että tästä ei tullut kuitenkaan niin kivaa kuin me haluttiin. Pientä pettymyksen ilmapiiriä ainakin jää jotenkin siihen kehoon. Niin ei liian harvoin, mieluummin niin kuin just silleen useimmiten, että se tunnettavuus teillä keskenään säilyy. Tai että jos sä lähdet sun kavereitten kanssa, niin on oikeasti sitä juteltavaa, että ei ole vieraannuttu, kun ollaan käyty jo aiemminkin jossain, eikä niin kuin vaan kerta vuoteen tai kerta 3 vuoteen. Te olette joka tapauksessa yksilöitä, teidän yksi rooli on vanhemmuus, teillä on paljon muitakin rooleja, puoliso, ystävä tai sitten vaan itsellenne. Myös niitä rooleja ja puolia pitää itsessä pystyä tyydyttämään ja tulla niin kuin hyvälle mielelle niistä. Niin ilman muuta, se on ihan selvä asia, että myös sitä semmoista omaa aikaa ja tekemistä pitää niin kuin löytyä. Ja lomalla se löytyy helpoiten. Mutta tehkää se suunnitellusti toisillenne sanoen ja sitä kautta teillä on siihen sitten täyslupa. Sitten tuutte sieltä taas niin kuin happisäiliöt täynnä. Voi olla, että käynnistymisvaikeuksia vähän tulee, kun tulee siihen kotiin takaisin kivan reissun jälkeen, että no niin, taas tämä arki alkaa. Mutta eihän se kestä oikeasti kuin ihan 2 tai 3 tuntia, niin sä et enää edes huomaa, että sä oot ollut jossakin pois, koska siihenhän sä oot niin kuin asettunut ja siellä on sun paikkas siellä sun oman lauman luona siellä perheessä ja sitten se alkaa taas pyörimään se arki. Mutta näkymättömästi säiliöt on täyttynyt ja se sisäinen hymy jotenkin niin kuin saa olla edelleen valloillaan. Ja se näkyy ja tuntuu sitten lapsissa ja siinä koko perhedynamiikassa, mikä on ihan älyttömän tärkeää. Ehkä mä nyt tämmöisillä sanoilla päästelisin teitä sitten pikkuhiljaa niin kuin kesälomille. Ja no joo, ehkä täytyy vielä sen verran sanoa, että totta kai ja ikinä ei mene niin kuin Strömsössä, vaikka olisi kuinka suunniteltu ja yhdessä tehty ja katsottu ja sitten se soitatte mulle, että no ei sun ohjeesta ollut mitään hyötyä eikä noista polotuksista, että meillä oli niin ja näin ja noin ja tapahtui vaan tyhmiä asioita ja yhdellä meni käsikatki trampoliinilla ja se jumitti meidän koko perheen ja näin. Se on ihan totta. Aina ei mene suunnitellusti ja sitten sitäkin pitää sietää. Ja aikuisina teidän käsitystä ja omista tunteista on huomattavasti parempi kuin teidän lapsilla ja te pystytte niitä tunteita säätelemään. Ja sillä, että lapsi näkee sen ja kokee,
niin hän oppii. Ja tunteiden kanssa toimiminen on se meidän ykkösjuttu, kun me ollaan perheitä. Pitäkää huoli toisistanne, näyttäkää tunteita, puhukaa niistä ja nauttikaa kesästä. Moikka!